Vittu, nyt on mörkö, perkele. Vittu, ties vaikka toi olisi ollut sama kala, mikä kävi mulla potkimassa. Aivan järjetön. Nyt on 10 kala. Vittu, mikä vauhti! Apua! Voisin pakittaa. Pakitaan jo, ettei mennä kaikki, koska silloin me ollaan kuuseessa kala. Joo. Nyt on iso hauki, perkele. Vittu, nyt on iso kala, saatana. Silmä pullistuu. Joo.